niin, moottori lähtee käyntiin hyvin. Ei mitään ongelmia. Sitten panen aina tuon blowerin päälle ja sitten on tämä tuuletushässäkkä, joka imee sitten täältä sitä ilmaa. Ei ole mitään ylimääräisiä jäätyhäröjä. No niin, nyt on ajettu. Ei tullut katsottua tuota kelloa lähtissä, mutta varmaan semmonen alta 10 minuuttia. Lämmöt alkaa nousta ja menee yli 90, mutta ne menee sataseen, yli sataseenkin, jos mä annan mennä. Elikkä tota, sillä kun epäiltiin sitä mittaria, että toimiko tuo mittari, näyttääkö se oikein. Elikkä se on nyt 90 ja sataseen välissä. Ja se on nyt 93. Turpo on nyt tätä mierakin. Täällä ei tuhokata sitten. Tää on ihan kylmä. No nyt tehdään se taikatemppu, eli mitä tässä tapahtuu, minä en tiedä. Eli sammutetaan moottori. Ja se kipuu, jos katsoo yli sataseen, mutta en mä nyt viitti enää antaa mennä se sinne, kun se on. Mä tiedän, että siinä ei varmaan loppua nää. Elikkä nyt ei muuta kuin odotella. Joo. Nyt lähtee kierto päälle, kun mä sammutan moottorin. Nyt ei enää niin kärsit tuosta pitää, että tota nyt sillä on 84 92 siellä, elikkä tiellä on jo lohkossa on 102 ja tiellä on turpo on kato miedompi, elikkä turpon lämpö syvä, tiellä on jo 100 lohkossa. No niin, elikkä nyt se kierto toi. Nyt ei ole mitään hätää enää, kun tota taas kone tulille. Noin. Se käy siellä sataassa. That's it, rock and roll. Yeah. Nyt se lähtee laskemaan. En mä kyllä ymmärrä, mikä helvetti tässä voi olla. Ja sitten nyt on se tilanne, että nyt täällä voi ajaa vittu vaikka Kiinaa. Ei se nosta lämpöjä enää tän jälkeen. Elikkä tämmönen kuvio tässä nyt on vaan aina ees, että ei tätä ennen ole tarvinnut sammutella. Tämänkin mä vasta keksin nyt, että tota nyt kun sammuttelee tän, niin saa nuo lämmöt asettumaan. Ja tosiaan ne laskee ihan normaali tasolle tuon 80. Nyt saa veivata menemään. Sama homma sitten, kun tota nyt jos pysäytän, pidän vaikka tauot ja jäätelöllä tai jotain ja moottori jäähtyy ja lähen, niin taas on sama homma.
En tiedä. Nyt on paisutta säiliö, korkki on vaihdettu, se toimii. Hihna on vaihdettu.